Tanja Puotiainen, tuotko nämä onnistuneet laskut lisää itseluottamusta? Kyllä se totta kai menestys niin kun lisää sitä positiivista kierrettä yleensä ja lisää sitä itseluottamusta. Että, mulla on tosiaan kesästä asti kulkenut puikka hirveän hyvin reeneissä ja mennyt eteenpäin. Ja on sisäistänyt uutta tekniikkaa ja uutta välinettä entistä enemmän. Mutta kyllähän se vaatii onnistumisia kisoissa ja sitä, että luottaa sitten siinä kisatilanteessa siihen, että tämä homma toimii. Ja mä keskityn vaan näihin punaisiin ja sinisiin keppeihin ja kaikki muu tapahtuu itsestään. Onko nyt niin, että kevätkausi mennään sitten Tanja Puotiaisen kyydessä? Toivotaan näin, että siltä nyt epäonnistui ja varmaan se vähän kolauttaa itseluottamusta totta kai, että aina voiton jälkeen on helpompi lähteä seuraavaan kuin epäonnistumisen jälkeen. Ja, mä ainakin koen, että mulla on nyt hyvä semmoinen drive ja fiilis tuohon pujotteluun päällä, että kiva lähteä tästä kisaamaan eteenpäin. Mitä ovat ne pienet asiat, jotka nyt ovat loksahtaneet kohdalle tuossa puettelussa? Kyllä se on pienien yksityiskohtien summa, että mä oon löytänyt välineistä aivan huippujuttuja ja pieniä asioita ja se helpottaa mun tekemistä. Nämä italialaiset uudet valmentajat on tuonut mun tekniikkaan ihan uusia elementtejä. Että mä näidenkin vuosien jälkeen ajattelen jopa ihan uudella tavalla sitä laskemista. Ja Christian on tosi analyyttinen ja miettii näitä asioita paljon ja hän niin kuin sitä tekniikkaa koko ajan tavallaan työstää. Ja hänkin oppii päivittäin ja miettii niitä juttuja ja pistää paperille, että miten sitä tekniikkaa voi viedä eteenpäin ja miten hän saa sen niin kuin toteutettua tavallaan minun kautta siellä mäessä. Ja minä olen hirveän motivoitunut niin kuin tekemään töitä hänen kanssaan siinä, että mä lasken tulevaisuudessa vieläkin lujempaa. Kiitos.